Lapsen oikeudet tarkoittaa mulle sitä, että me kaikki saadaan elää, kehittyä ja kasvaa ihmisenä vapaasti. Ja se, että meidät hyväksytään sellaisena kuin me ollaan. Lasten oikeudet toteutuu mun arjessa niin, että mulla on se ylipäätänsä koti ja mä saan siellä ruokaa. Lapsen oikeudet tarkoittaa mun mielestä sitä, että lapsella on oikeus käydä ilmatteeksi koulua. Itseilmaisu on tosi tärkeä oikeus ja se on tärkeää, että kaikki saa olla just sellaisia kuin on ja ilmoittaa itseänsä niin kuin haluaa ja pukeutua niin kuin haluaa. No, musta se on tosi tärkeää, että me saadaan toteuttaa itseämme, etsiä itseämme ja löytää se, että mikä meidän oma juttu on. No, jos mä huomaan koulussa, että jotakuta kiusataan, mä menen ekana sen luokse ja kysyn siltä, että sattuiko ja niin edespäin. Ja sitten vasta mä menen kertoa opettajalle siitä. Pitää muistaa, että se ei ole sun vika, jos sua vaikka kiusataan netissä. Kaikki ihmiset ei välttämättä ymmärrä sua, eikä sunkaan tarvitse ymmärtää kaikki ihmisiä, mutta kaikki pitää silti kunnioittaa. Mä harrastan kanteleensoittoa ja siinä kivointa on se, kun siinä just nimenomaan oppii sitä kanteleensoittoa. Mä harrastan jenkkifutista ja siinä on parasta, kun onnistuu aina yhdessä ja pystyy tehdä kavereiden kanssa paljon asioita. Ja no, mun mielipidettä kuunnellaan esimerkiksi siinä, että mitä vaatteita mulle ostetaan. Tilanne, jossa mun mielipidettä ei ole kuultu, on sellainen, kun sä yrität antaa opettajalle palautetta. Se on enemmänkin otettu siinä niin kuin itsensä, eikä ole niin kuin kuunnellut sitä. Mulle luo turvallisuutta, kun mä pystyn kertomaan mun vanhemmille mun huolista.